No niin, morjens, on Joms täällä ja tässä on 23 kausi nyt taputeltu kassaa ja aletaan katselemaan seuraavia hommia. Mä itse asiassa matkalla nyt tonne Kautokeinoon. Siellä on semmoinen paikka, jossa mun täytyy käydä vähän asioita hoitamassa. Tästä vielä toki pitkä matka ja ei mä tänään sinne pääse, mutta pikkuhiljaa menen sinne päin. Ja ajattelin, että katsotaan vähän 2012 vuoden kullankaivujuttuja. Vähän sille muistellaan menneitä. Mä tässä keräsin kokoelman kuvia, että nähdään, että mitä silloin tapahtui. Niin lähdetäänpä tästä eteenpäin katsomaan. Eli siinähän meillä on heti ensimmäisenä tommonen komea maisemakuva Lemmenjoen jäältä. Joo, tosiaan me lähdettiin käymään semmoisella reissulla isän ja kahden siskon kanssa vähän kalastelemassa ja kiertelemässä ja käytimme Karjalakin tietysti huoltoa jo tekemässä. Ja mulla on jäänyt semmoinen muistikuva, että tämä on viimeinen kerta, kun mä oon itse asiassa isän kanssa ollut tunturissa ennen kuin se kuoli sitten vuosia myöhemmin. Että jäi viimeiseksi reissuksi, mitä mä muistan. Ja tässä itse asiassa, jotka tuntee Olavi lähemmin, niin tämä kuva on varmaan tullutkin vastaan jo aiemmin muistokuvana. Mutta tämä on tosiaan tuolta muistaakseni Ravadasjärven takaa sieltä. Mä en muista mitä ne tunturit nyt olikaan siinä, mutta sieltä jostain. Vähän käytiin kiertelemässä siellä. No niin, no siinähän onkin hämyillä jo taas. Ja tässä on komeassa talvipeitteessä on nyt paljon lunta ja tykkyluntakin näkyy jonkun verran. Ja tosiaan niin itse asiassa kun katsoin, niin aika vähän luminen ollut, kun on tuossa portaiden eessä kuitenkin melko vähästi lunta. Mutta tosin se taisi olla, no en nyt muista mihin aikaan vuodesta se oli se reissu. Mutta perushommiahan sinne vietiin taas, että ruokaa, polttoainetta ja varaosia ja työkaluja. Mutta sitten kesä koitti, niin tämmönen huipputekninen viritys viimein saapui tänne enkä puhu nyt tästä vasemmalla olevasta minun enosta Postilan Pekasta tai tästä siskon pojasta Juhosta tai tuosta Mönkiästä, vaan tästä rumpuseulasta, minkä mä olin rakentanut edellisenä talvena tuolla Lapin ammattiopistolla. No nykyisellä redulla kuitenkin. Kun opiskelin koneistajaksi, niin siellä sitten tein näyttönä tai osia näytöstä, niin tuommoisen rumpuseulan rakentelin. Eli mä olin niin himoinut sitä, että saisi semmoisen, mä jotenkin olin vakuuttunut, että se on hyvä idea. Mutta ennen kuin siihen rumpuseulan päästiin, tämä minun siskonpoika jatkoi tuon Rossinajan perkuuta. Mä halusin, että sillä on semmoinen paikka, missä se voi kaivella. Ja kun tuo Rossinaja nyt on semmoinen ottopaikka, että siitä nyt melkein aina tulee jotakin. Ja en muista monta päivää se siinä pikkuhiljaa rännitteli ja kaiveli ja vaskaili. Ja laitapas kuvaa tuossa. Tuossa näkyy tuo rännikompleksikin, mikä sillä sitten lopulta oli aika pitkä systeemi. Niin joo, tässähän pestiin tosiaan kevättulvun veellä, että sieltä tunturista vielä valui sulamisvesiä, niin niillä pystyttiin tälleen näppärästi rännittelemään ilman mitään ihmeellisempiä kikkailuja. Ja siinä se mätti maata ränniin ja tulostahan tuli sitten tietenkin kyllä, ja kyllähän siinä hymy oli leveällä, kun tuossa vaskoillissa, jos katsotte, niin ihan hyvä kultainen raitahan siellä on, tai ei raita edes, vaan tommonen kasa. Muistaakseni se oli pari grammaa, mitä se siitä kynsi. Ainakin 2 grammaa ihan kevyesti, ja se oli aika pienellä työllä, että sitä paikkahan on vähän siihen säilytelty sillä idealla, että pystyy käydä aina kaivaamassa silloin, kun tuntuu, että tarvitaan. Toivottavasti tämä tuuli, jota nyt tuohon kamera vähän puhaltelee tässä metsätien varrella. No joo, mutta takaisin tähän kesän main eventtiin, joka oli siis tämä rumpuseulle. Me pukkasin sen tonne aika lähelle kämppää itse asiassa, ja generaattorikin, niin se oli viime vuodelta jätetty muistaakseni tuohon. Ja se toimi tosi hyvin aluksi, ei mitään ongelmaa, kaikki pelasi, mutta sitten tietenkin heti ensimmäinen ongelma alkoi tämä valtava hylkykivien määrä, mikä tuli siitä, niin kuin alkoi paljastaa, että okei, tämä vaatii oman systeemin, mä kottikerropellistä pukkasin tuosta pois. Ja tässä näkyy vähän tämä työmaata tuossa seuraavassa kuvassa, että aika muutama isompi kivi ja aika syvää maata, mutta hyvin vähän oli kullasta merkkejä. Tai vähän sen niin antoa, mutta ei kyllä silleen, että kauheasti niin motivoi semmoista luottavuutta, tai siis loi semmoista luottoa siihen, että se on hyvä paikka. Ja
sitten tuossa niin näkyy tuolta montusta, että nousu tuohon syöttöön, tuohon rumun syöttöön oli aika kova. Ja se oli tosi hias syöttää yksin. Eikä tässä myöhemmin, niin kuin joku tietääkin, niin tähän tehtiin toinen ratkaisu, mutta tällä lailla sitä sitten kaivittiin eteenpäin upopumpulla monttua tyhjäksi jossakin vaiheessa muistaakseni. Joo, tässä on seuraava kuva kesän muotia 2012 ja en muista mikä idea tällä kuvalla nyt oli, mutta siellä jotakin pelleiltiin Jannen kanssa, joka itse asiassa tuossa oikealla kuvassa, joka sitten kaivittiin myöhemmin vähän eteenpäin rumpusella-hommasta, jonka me vähän niin kuin jätin oman onnensa nojaan, kun me täysin, se on liian hias ja tehoton yksin tehdä, että se täytyy ottaa seuraavalle kesälle. Mutta joo, me kaivittiin Jannen kanssa todella syvää ja taitaa olla syvin monttu vieläkin tähän päin mennessä oikeastaan niin kuin lähimpänä Kääriän uomaa. Ja se oli valtavan työn takana ja se tosi hankala kaivaa, kun siellä tulee semmoista multamätää, semmoista ihme tavaraa, joka tukkii uppopumput ihan kaikki. Ja tuo itse asiassa silloin jo, tämä oli oikeastaan ehkä se hetki, kun mä aloin jo haaveilemaan imuroippauksesta sitten myöhemmin, että tämä on niitä paikkoja, mihin pitäisi päästä imuroippailemaan. Tässä on vaan se ongelma, että jos mä muistan oikein, niin ELY-keskuksen vähän semmoisen, niin kuin ei nyt ohjeiden tai sääntöjen mukaan, mutta suositusten mukaan, niin 5 metriä lähemmäs ei pitäisi uomaa mennä, tai siis niin kuin puroa. Ja tämä muistaakseni on niin kapea tässä kohtaa tämä jokilaakso tai puron laakso, että se voi olla mahdoton kaivaa 5 metriä lähempää, koska puro menee tuossa kuvassa niin melko lailla tuossa Jannen selän takana niin joku, no varmaan just se 5 metriä. Mutta tässä näkyy vielä tämä työmaata laajemmin tässä seuraavassa kuvassa. Tuossa ei tuolla näkyykin tuo punainen letku, joka tulee tuolta uppopumpulta, että sillähän me sitä pumppailtiin sitä vettä sieltä vekeä. Janne on tosiaan 186, niin voitte siitä vähän arvioida tuota montun syvyyttä. Mutta tuo monttu itse asiassa oli se pohja oli äärimmäisen rikas. Siltä tuli niin kuin ensin 3 päivää, kun me ensin nostettiin tyhjää ja viimeisenä päivänä taisi tulla pärikrammaa ihan hetkessä. Ja plus se on elämäni ainoa kerta, kun on lapiosta suoraan poimin hypuun. Silloin me poimin semmoisen vähän yli 0,2 grammaa. Kun me luulin, että siinä on heinänkorte, oli hiekassa pystyssä, ja mä otin sitä heinänkorteen päästä kiinni. Ja nykäsin, niin se olikin hippu. Se oli semmoinen tikumallinen hippu. Se oli aika siisti. Harmi, että siitä ei tullut valokuva. Itse asiassa tässä niin kuin huomasin, niin tuosta rumpuselusta tuli tosi vähän valokuvia. Tästä kesästä muutenkin oli vähän valokuvia. Muistaakseni taisi olla niin, että ei ollut oikein kameroita silloin kauheasti saatelle ja kännykkäkamerat oli vielä vähän alkeellisia, että jäi kuvaamatta kyllä paljon hyvää matskua. No, tässä näkyy vielä tätä työmaata ja tossa on vielä Janne vasemmalla ton V-llä täyttö, niin se oli tosiaan V-vetinenhän se on se monttu, se oli ensimmäistä lapillista asti vettä pelkästään, että ei ole kovin helppoja kaireilla nuo työmaat. Ja oikealla näkyy tuo rumpusella, että se oikeastaan jäi hyvin pieneksi se rumpusella kokeilu, koska se osoittautui ihan liian tehottomaksi. Se ei niin kuin auttanut yhtään mitään. Oli minun ensimmäisen kesän kokeilu, niin mä mietin, että okei, se vaatii hiihnakuljettimen, jotta siitä on oikeasti hyötyä, koska se pitää saada, niin kuin, ei pitäisi olla silleen se kaivu, että ei tarvitse poistua montusta ylös. Oliko tämä? Joo, se oli viimeinen kuva ja Nyt tosiaan niin kausi 23 on tullut päätökseen ja tossa vielä tuo viimeisiä juttuja, niin kuin sanotusti täällä taustalla lyön kassaa ja ensi vuonna, niin sitten tosiaan 24, tai siis ei ensi vuonna, vaan siis seuraavat videot, jotka lähtee pyörimään tästä 24, niin nehän on minähän en ole niissä juuri kuin muutamassa läsnä luultavasti, koska mä oon vanhempainvapaalla, pitää pikkupoikaa kasvatella. Mutta toivottavasti olette nauttinut näistä meidän videoista. 23 kauan ja 24 kauan tulee varmasti huimasti erilaista tavaraa. Ja eihän tämä 23 kausi ihan hirveän nappiin ole, sille mennyt aika nihkeästi ja kultasaalta, siksi me oikeastaan sinne kautokeinoonkin on menossa. Me tarvii hakea vähän niin sanotusti viisautta sieltä, voisiko näin sanoa. Ei mitään, lentokone menee jossakin. Oho, katsopas taivas aukesi ihan yllättä. Äsken oli ihan harmaat. Mutta mitähän minun piti vielä sanoa? No en muista enää, ei se varmaan mitään tärkeää ollut. Jos oli, niin me laitan tekstin tähän. Ei mitään, jos olet tykännyt videoista, muista jakaa, tykätä, siis painaa peukkuja, ihan sama miten päin kunhan painat ja vielä parempaa olisi, jos kommentoit. Tilaaminen alkaa olla vähän niin, että mulle
saa tilata, mutta ei tarvitse itse testata, kunhan painatte peukkuja. Ja sitten parhaimmat tyypit niin voi ottaa tämän kanavan jäsenyyden tästä käyttöön. Se ei maksa kuin euron kuussa. Se tukee ihan mahdottomasti meidän toimintaa ja sillä pääsee vähän ennakkoon näkemään, mitä on tulossa. Sitä mukaan kun kerkeä editoija. Toisinaan se saattaa olla useita videoita, toisinaan se saattaa olla ei yhtään videoita. Riippuu miten mä oon kerennyt editoimaan. Kiitos kun olit mukana katsomassa. Muistahan painella peukkuja joka suuntaan. Ja tilata kanava ehdottomasti. Nähdään seuraavalla kertalla jossain, missä ikinä ollaankin.